Ulkona sataa vettä, vesi korvaani virtaa. Katson postilaatikkoon, niin siellä istuu silakkaa. Otan sen syliini ja vien sen kotiini. Silakka on istunut laatikossa monta päivää. Se ei oo saanut ruokaa syödäkseen yhtään leipää. Silakka on kylmissään. Vie sen kylmänä. Silakka on saunonut meillä vaan. Me juodaan yhdessä olutta keittiöpöydässä. Silakka tahtoo kaakaon. Minä lämmitän mutta sen. Kun keittiö alkaa pimenemään, me tahdotaan mennä nukkumaan ja nukkumaan pääsee vaan, kun on rahaa paljon. Kun te katsellaan telkkarista pulkkista, pulkkinen esiintyy telkussa. Silakka syö sipsejä ja makaa sohvalla virtin alla. Postilaatikkoon historiaa. Silakka tahtoo postilaatikon unohtaa. Se oli kauhea paikka, kuin joku vankila. Kylmä selli on ihan hirveä. Ei se pääse karkuun, jos vetää pilveää.